wait. I'll see if he's available. Lee, my friend, care to open up for an old colleague? Of course. Thank you. First, test of honor. Shall I serve coffee or tea? Hyi, kahvia ja teetä. Hei, kysy onko pepsiä? Tea, of course. Excellent. In which year did a Harvard scholar outrow an Oxford man at Henley? Mitä? Ketä kiinnostaa? Surely such a travesty has never occurred. Your heart is true. You may pass. Miten raskas ihminen. No. Mä voin ottaa. Sitä pepsiäkään ei varmaan ollut. No, jos ei niin mites arvoisa isäntä? Te olette kuulemma historian professori, niin voisitko vaikka viihyttää meitä jollakin hyvällä jutulla? Kerropa joku hyvä juttu. The Bible, as we know it, was finally presided over by one man, the pagan emperor Constantine. Hyvä. Oi, hyvä. Se oli hyvä. Tosissas? Minkä alan professori sä olit? Historianko? Eihän meillä ole yhtään lähettä, joka tukisi tuota sun väitettä. Yksikään historialähde ei edes vihjase tohon suuntaan. Niin ei sano sanakaan. Niin ei sulla perusteluja tuohon. Ei todisteita. Ei Konstantinuksella ollut mitään tekemistä Uuden testamentin muodostuksen kanssa. Ei se mikään kirkolliskokous sitä käsitellyt. Tuo on yhtä tyhmä kuin sanoisi, että Suomi taisteli Ruotsia vastaan talvisodassa tai että 1+1 on 5 tai ihan sama kuin sanoisit, että kristityt aloitti sodan Roomaa vastaan. Se olisi hyvä. Centuries after his crucifixion, Christ's followers had grown exponentially and had started a religious war against the pagans. Tää? Että oli radikaalein vitsi, mitä mä saatoin keksiä. Että ettei edes hullu idiootti sanoisi tommoista tosissaan. Mitä sä oikein? Sekoitat sä nyt tän siihen keisari Diokletianuksen aloittamaan kristittyjen vainoihin? Sehän kesti 303-311. Että kai sä ymmärrät, että sota ja vaino, niin ne ei ole synonyymejä. Että jos toinen lyö toista ja se toinen ei lyö takas, niin se ei ole sotaa. Ei. Vaino, pahoinpitely, hyväksikäyttö, murha, kidutus. Kaikki ne kuvastaisi hyvin sitä Diokletianuksen ja kristittyjen välistä suhdetta, mutta ei sotaa. Constantine held a famous ecumenical gathering known as the Council of Nicaea. And at this council, the many sects of Christianity debated and voted on, the immortality of Jesus. I don't follow. No en minäkään. Hetken setti onkin jostain surkeasta fiktiosta, jonka kirjoittaja osaa historiaa yhtä hyvin kuin hukkunut aasi osaa uija. Kohta se varmaan sanoo, että Jeesuksen jumaluus keksittiin Nikean kirkolliskokouksessa. Until that moment in history, Jesus was viewed by many of his followers as a mighty prophet, as a great and powerful man, but a man, nevertheless. Immortal man. Tuleeko sun suusta mitään muuta kuin valehtaa? Pystytkö sä puhumaan yhtään historiallista faktaa? Ekanakin, kaikki Nikean kirkolliskokouksessa, kaikki usko, että Jeesus oli enemmän kuin ihminen. Kaikki usko Jeesuksen jumaluuteen. Ainut kysymys, mistä siellä kiisteltiin, oli se, että millä tavalla Jeesus on Jumala. Kaikki siis uskot, että Jeesus on Jumala, mutta millä tavalla? Siinä oli karkeasti kaksi näkökantaa.
Areioksen näkökanta, jonka takia tämä koko juttu oli kutsuttu koolle. Areios väitti, että Jeesus, on Jumala, mutta Jumala niin kuin pienellä alkukirjaimella niin sanotusti. Että Jeesus on luotu Jumala. Että on olemassa Isä Jumala ja sitten Jeesus on se ensimmäinen luotu olento. Areioksen mukaan Jeesus oli siis olento, luotu olento, mutta ennen luomakuntaa luotu. Kuulostaa kovin niin kuin perusjantterille. Vähän niin kuin seuraava Jumalasta. Ei ihan mikään perusihminen, että peruskuolevainen, ei todellakaan, vaan pienempi Jumala. No, toinen näkökanta oli tietenkin tämä perinteinen kristillinen, mikä on alusta asti ollut ja tänäkin päivänä on, että Jeesus on samaa olemusta Isä Jumalan kanssa, niin kuin kolminaisuusoppi sanoi, Isä, Poika, Pyhä Henki. Niin tämä oli se kiista, että onko Jeesus samaa olemusta Isän kanssa vai eri olemusta. Mutta kaikki usko Jeesuksen jumaluuteen, koko kristikunnassa kaikki uskoisi, ei siinä ollut mitään epäselvää. Ja alusta asti kaikki meidän tekstit, Paavalin kirjeet jo 50-luvulta, julistaa Jeesuksen jumaluudesta. Evankeliumit, Jeesus itse siellä teoillaan ja sanoillaan todistaa omasta jumaluudestaan. Ja jännä juttu näissä Raamatun teksteissä, että ajattelepa, että jos Konstantinus olisi keksinyt Jeesuksen jumaluuden 325, niin miten voi olla mahdollista, että meille on säilynyt käsikirjoituksia niistä Uuden testamentin teksteistä, jotka on ajoitettu 2. ja 3. vuosisadalle. Ja niiden seassa on tosiaan näitä tekstejä, joissa julistetaan Jeesuksen jumaluus. Jos Konstantinus keksi sen 325, niin miten meillä voi olla 100 ja 200 vuotta vanhempia konkreettisia käsin pideltäviä käsikirjoituksia, jossa kerrotaan Jeesuksen jumaluudesta? Jännä juttu, vai mitä? Oletko perehtynyt asiaan? Eiköhän tämä kuule ollut tässä? Kai tää oli. Älä please vaan sano, että sulla on jotain kerrottavaa tai näytettävää vielä. Now let me show you the grail. Hei, kiitos tosi paljon kahtomisesta ja jos tykkäsit, niin sydäntäni vallan suuresti ilahduttaisi, jos saisit ajatukset teoiksi ja klikkaisit sitä tykkäysnappia. Ja jos oikein villiksi haluat ruveta, niin voi vaikka tilata. Jos haluat lisää kuulla näistä aiheista, niin kannattaa tsekata nuo kuvauksen linkit. Siellä on hyviä videoita ja tekstejä tästä aiheesta, missä tarkemmin ja laajemmin perustellaan totta kai se, että mitenkä tämä Da Vinci Codin radikaalit väitteet Jeesuksesta ei pidä paikkaansa. Vaikka ei se kyllä sinänsä mitään kummempaa oikeastaan epäselvää ole. Että ihan niin kuin Raamatun tutkija Bart Ehrmankin sanoi, että se ongelma on se, kun niissä ei ole mitään epäselvää, ei mitään kiista-alasta. Että ne väitteet on vaan puhtaasti epätosia. Siinäpä se. Mut hei, ensi kerralla kun katot tai luet Da Vinci Codea, niin nauti siitä täysin sydämin totta kai, mutta nauti siitä sellaisena kuin se on, eli puhtaana fiktiona. Ei muuta kuin ensi kertaa ja kiviä kenkään.